ehtoota sitten täältä lähikuppilasta tähän Tultihin pyörällä. Ja tässä on ihan, noin, tässä nyt on yksi ruotsalaisporukka tuossa on. Ja kyllä täällä nyt jotakin syöjiä. Meillä on joskus ennen käyty tässä paikassa. Muistaakseni tässäkin on oikein hyvää ruokaa. Ja varmasti onkin. Nythän on vielä aikainen niin sanotusti ruoka-alueeksi, mutta Tipillä nousi tuossa pikkuisen lämpöä, niin mä sanon, että lähdetään nyt syömään, että saa sitten ottaa vähän lääkitystä ja ruveta nukkumaan. Niin kuin huomaatte, niin alkaa ilta pimenemään. Hämärtyy jo. Alright, mutta ei tässä tällä kertaa tämän pidempään. Ruokaa tässä odotellaan. Edelleen vesilinja jatkuu ja pitää ainakin tämän päivän. Soodavesi maistuu. Että täältä tähän.